Joo, tässä taas. Vihreät oli tehnyt tietynlaisen ehdotuksen sinänsä, että ne haluaisi edistää monisuhteisten aseman tunnustamista yhteiskunnasta. Tosin lainsäädäntö ei vielä olla muuttamassa, että vihreät nuoret ja opiskelijoiden aloitettaa moniaviaisuuden juridisesta tunnustamisesta ei hyväksytty, ainakaan tällä kertaa sinänsä. Mielenkiintoista nähdä, että tälle nuorilta löytyy vihreiltä nuorilta tällaiselle kannatusta sinänsä, mutta ehkä niillä on omat äänestäjäryhmät ja muita, joiden määrä on kasvamassa, että ne haluaa tällaisen moniaviaisuuden niin kuin lakiin sinänsä. No, toivottavasti se on kummallekin sukupuolelle, mutta en nyt ole ihan varma, että toimiiko tämä sinänsä. Tässähän on hieman, kysyn tekoälyltäkin vähän esimerkkiä, miten tässä on voinut mennä pieleen sinänsä, että hyvin, no, sukupuolen epätasa-arvo, että varakkaat ja vaikutusvaltaiset miehet löytää useita vaimoja ja köyhimmille miehille jää mahdollisimman vähän mahdollisuuksia löytää puolisoita. Miten se sitten Suomessa tapahtuu? Suostuisiko jotkut miehet jakamaan yhden naisen? Varmaan jotkut, onhan niistä jotain hienoja, joku dokumentti ja jotain juttua sinänsä, tosin se päättyy vähän väkivaltaisesti. Ja miten, minkälaisen sotku tästä tulisi? Mietin, että minkälaiset perintökiistat tulisi tässä vaiheessa, jos useista avioliitosta syntyneitä lapset kilpailisi perintöosuuksista, varsinkin Suomen lainsäädännössä ja muista. Voisi olla vähän mielenkiintoinen. Puhumattakaan naisten aseman heikentämisestä, että niin kuin sanoin, on todennäköisempää nykymaailmassa, että naiset hyväksyy jakaa miehen kuin miehet jakaisi naisen sinänsä. Tätähän on tapahtunut sinänsä. Tietysti voihan erehtyä, mutta sehän tapahtuu jo nyttenkin. Kato vaikka Tinder-tilastot sinänsä, että suurin osa naisista hakee sitä 5-20% niistä huippumiehistä sinänsä, mitkä katsoo rikkaita ja hyvännäköisiä sinänsä. Kaikki muut tavalliset, no ne jää ilman sinänsä. Ehkä se selittää myös lännen niin kuin syntyvyyden romahtusta sinänsä. Eli tämä on vähän mielenkiintoinen tilanne, missä oli. Ja sitten, miten se olisi sitten eri valtioon ja uskonnolliset instituutiot sinänsä ja muita vastaava, kun lait ja perinteet menee vähän ristiriitaan sinänsä. Eli tässä on se, niin kuin lähinnässä on nähty surullista kyllä, jos vaimoja ei ole tarpeeksi jakaa, niin no haetaan sitten jostain muualta sinänsä. Niin kuin ISISin aika pelottavat tapahtumat, mitä tapahtuu niin kuin eri vähemmistöjä, asevähemmistöjä ja muita vastaavaa. Jokainen voi lukaista vähän historiaa, mitä miehet surmataan ja naiset otetaan sitten pakkoavioliittoon sinänsä tässä vaiheessa. Se oli aika karua menoa siinä vaiheessa. En nyt tiedä, menikö se Suomessa nyt tällä tasolla sinänsä. Tuntuu aika hurjalta ajatella, että siihen mentäisiin. Mutta onhan sitä ennenkin nähty vuosikymmenten ja vuosisatojen aikana, miten homma muuttuu sinänsä. Mutta vihreiltä ihan mielenkiintoinen ehdotus sinänsä tässä vaiheessa. Tämän takia mä kannatan sananvapautta. Ainakin tiedän, mihin suuntaan vihreät on menossa, jos tämä oli vihreiden nuorten ja opiskelijoiden tekemä aloite sinänsä, niin no, niillä on tällaisia näkemyksiä maailmasta sinänsä ja muita vastaavaa. Ainakin ne sanoo sen julkisesti sitten, että ainakin tiedämme, missä mennään. No, katsotaan nyt miten, että onnistuuko ne saamaan sen läpi tulevaisuudessa, kun ne opiskelijat ja nuoret niin kuin käy aikuiseksi ja sitten ajaa tätä eteenpäin sinänsä. Mielenkiintoisia seurauksia varmaan moniaviaisuudesta sitten tuleekin. Joo, ja yleensä vaan yhteiskunnan epävakautena ja muina ongelmina. Tässä kaikki. Jatkuu.